Kirkkola Antti ja mä olen Turun kaupungin yhteysjohtaja ja vastaan kaupungin tuolla keskushallinnossa niin vetovoiman edistämisestä tässä kaupungissa. Kevään kärkihanke on ollut Jokisataman avajaiset, mutta siihen ei Turun tapahtumat ei lopu. Ei tapahtumat lopu, ja jos pidetään nyt tämä meri keskiössä, niin Jokisatamaan avajaisten yhteydessä on jo meriturvallisuustapahtuma 24. ja 25. päivä 5. yhdessä kaikkien viranomaisten ja kymmenien vapaaehtoisten kanssa niin tuodaan tänne Jokisataman alueelle turvallisuusnäytöksiä ja turvallisuusesittelyä. Halutaan tässä kesän kynnyksellä nostaa nämä turvallisuusasiat esille ja muistuttaa kaikkia. On sitten liikenne- ja meriturvallisuudesta ja kaikista näihin liittyvistä asioista. Ja 24. päivä perjantaina niin yli 1200 koululaista on jo ilmoittautunut mukaan ja vielä toivottavasti lauantaina sitten runsasmääräisesti ihmiset löytävät myöskin tämän turvallisuustapahtuman tässä Forum Marinumin ja Vähätorin alueella. No mitäs kuuluu sitten Turun merelliseen muuhun loppuvuoteen? No meritapahtumia on paljon. Meillä on laivaston soittokunnan 100-vuotisjuhlat tänä vuonna ja musiikkia kuullaan varmaan pitkin kesää eri tapahtumissa. Sitten meillä on perinteinen Classic Boat Regatta. Upeat pääosin Turussa tehdyt puuveneet purjehtivat heinäkuun toisella viikolla. Toiseksi viimeisellä viikonlopulla se on sitten tuolla Ruissalon telakalla on päätapahtumapaikka ja sitten heinäkuun viimeisellä viikolla niin höyrylaivat rantautuvat tänne Forum Marinumin alueelle. Joo, ja sitten tietenkin jos ajatellaan merellistä kaupunkia, niin meillä on tahto vahvistaa sitä, että se merellisyys on paremmin koettavissa monella tavalla tässä täällä Turun keskustassa. Ja meillä on vireillä merikeskushanke tai tämän merikeskuksen vahvistaminen ja se tuo tähän kesällä jo 14. päivä kesäkuuta avataan ja aina tuonne 4. päivään elokuuta saakka, niin tässä on tällainen merikeskus pop-up tapahtumakokonaisuus, jossa pääsee vähän maistelemaan jo merellisen maailman erilaisia elämyksiä ja kokemuksia. Samassa myöskin rakennetaan tiiviissä yhteistyössä niin tämmöisiä takuulähtöjä tuonne meidän saaristoon, jotta se merellisyys olisi siellä saarisellakin mahdollisimman helposti koettavissa. Antti Kirkkola tässä, morjes. Tervetuloa Jokisataman avajaisiin.